Sitten mä rennen na sudda nature. Хватит, Люда, нам с тобой. Вечек надо смотреть, чтоб воровать не пошли, а то первый день то нет, потом будут опять. В 1937 году meidän isyä otettiin. No silloin se otettiin, etkö ole vieraita oikein. Tultiin yöllä otettiin. Noi vietiin. Äitille jäi 7 lasta. Nuorempi oli 7 kuukausi chikko. No tuossa. Ja vot meillä piti niin elää. Vanhempi oli 16 vuotta. A potom vuonna alkoi sota. Otettiin 2 veljeä tuossa. No yhdellä oli vasta, äijänkö 18 vuotta vai 19. Se nuorempi veli. No hän samassa ei hän äijyä jollun, kun kolme reissua, kun hän käy uhtuon siellä. Partisaanoista oli. Ja siitä ja tapettiin kaikki siellä, niihin hipogip. No, kun tulimme Ragina roda, eihän meitäkään siitä suvannut. Kaikki tiikaitiin sormilla, jotta oli vihollinen meidän tuotto. No siitä myö Äynekoskeen perejimä, siellä elimme koko voinaa. No a 44 godu siitä siellä nälkyä näemme tovolnon. Godankera elimme, Godankera. No a siitä tulimme himotti kotiin järjellä tuli 44-vuotena meitä vojennoit tuotiin siellä, kun vojennoit oltiin. Hyömiät tuotiin siitä hepozilla tänne kotiin. Ja siitä myöt elämää taas rupesimme. No ei ollut hyvä, kun jos nyt tähkyä keräsimme, maamo niitä kuin se sanotaan sillä, petkelellä niitä lossita, vot sitä huttua keittimätä. Siitä Godankera. No elämää rupesimme. Kun itse rupesimme jo äpärehet ruotamaan, auttamaan. Vot niin meidän elämällä. A siitä mie 7 lukua kun lopetin, siitä mie läksin buhalteriksi opastumaan. Mie siitä kolhoosassa ruovoin Chatovodana. Siihen suotin 50-vuotena mie jo ruovoin. A siitä 54 vuotta mie jo miehellä siitä meni. Siitä jo omat lapset lähtettiin myö elimä tuossa Maamon talossa. No, missä nyt Vellilä on. Siellä. No siitä 58 vuotena me rupesimme tätä taloa jo laatimaan. Siellä jo tuli 2 perhettä, no ei kovin eläntä. No, aateen puoleen viinua juotiin. Silloin sen musikalvet juotiin, ruottiin, hyvä, noin juotiin. No siitä me tämän 2 vuodessa me tämän pirtillä. 60 vuotena me jo tähän perehdimme. Jo minulla oli 4 lasta 60 vuotena. No vot siitä. Tässä rupesimme elämään. Splaavat silloin matattiin, hirreet matattiin jokien myötä koko aika. Splavsikkoja oli täysi. Se minun mies oli toisesta kylästä splavaa kuin hirje. Tässä myy Posnakoon miutuma hänen kerran tai tässä siitä ei yhteen menemme. Niin edelleen. Siitä
siitä mie konsa miehellä menin, siinä mie vuuvenen ruotaan ensimmäisen lapsen sain. Vot tämän Ludan mie sain siitä. Nyt antoimme hänelle sinne Dietonta babun luosiin toiseen kylään. A mie siitä uudestaan rupesin ruotamaan bugalteriksi. Siinä jo ei tullut kolhoza ei ollut. A jo tuli pottomnoi hosaistva. Mie siinä ruovoin siitä. Po 57 gott mie siinä ruovoin Svetlanan kun sain. Siitä minun miestä saimittiin ja ei annettu. A mie suudiutumaan en lähten jotta. Toinen kun pantiin, toinen oli parempi. Vot. A minulma ei otettu mie siitä. A siitä jo 61 vuoten, ei 60, mie siitä myö kun myö elimme Possolkassa, kun se tätä pilkkiä luodimme. Siellä mie siitä ruovoin, kuin sanotaan, uborsitsana, näillä oppositioissa, no ubiraitsia. No a siitä 600 on kotu, kun tulimme tämän, 600 perua mie siitä kladovsikkana täällä ruovoin. Silloin se kartos, kun äijä istutettiin, oli skladat ihan niin, no kuin se sanotaan, hranillisat. No, a 60 vuotena mie jo kaupassa ruovoin 10 vuotta. Enemmän 10, 70, 64 mie, значит 74 vuotena mie siitä jo vuijin poikeskaupasta. Siitä rupesin navetta. 10 vuotta tuossa navetassa oli. Siellä tuossa ruovoin nähkin kaikkien puoliin. Koissa lehmä, lähtömä, vasat, lampaat, ne piti ruotoa kaikki. Navettaan mennä, sieltä tulla. Navetasta tulema tuossa pitää lähteä heinää itsellä suomaa. Vot niin kuin metirogat ruotoma. Lapset autettiin enemmästä. Mies kun ruotoka, hänen äijyä ei auttaa. Auttoi hän koneessa pyhinä päivinä ja kaikki. Ja sitten sen jälkeen mie jo, kun 85 vuotena minulla mies kuoli. Mie pensialla vuidin Ijuljassa. Minulla Ijuljassa on Pedrun päivällä 2 nimipäivät. Ijuljassa mie jo vuidin vuosi 75 kodu pensialla. A mies kuoli Ijunjassa 14 päivää. Ja siitä yksin taas. Se on no lehmää piin vielä, kuin sanoo, naverna vuotta 16 vai kuin enemmän. 23 jotkut vuotta hänellä. No, minulla 3 vuotta ei ole, 3 vuotta, no siinä. Koko ajan niiden siivattojen kerran siitä kun kipeytyin. Ja vielä tämän jalan katkaisin minä nyt, en ammuin 2 vuotta proidikuja. Pojat ei annet enää, en mä rupia heinoa suomaan enää. En mä rupia lehmää pitämään. A mie kun olin ruota ja hyvä. Mutta en voi niin mitä lypsään lehmän luta minulla podoinikkoa kantaa. Niin mutta siellä niin ruotoa piti. Niin silloin ylen kipeytyin minä. No siitä heittimä sellaista. Nyt lampahia tuossa karjutaan heitä poikes. Kun et voi niin elää ruota. Ja tänä vuotena panemma klokkuotsa. En mä rupia enää pitämään. Hei, mä saimme vähän sen juuri, jotta talveksi, alkutalven piemmä ilopetan. Oot se minun elämä semmoinen. A tyttö minulla on Tverissä opastu medicinskojen teknikuman lopetti. Kun silloin se veti otpravläitiin kun ne ruotua. Ei kun nyt, jotta ei ole ruotua. Vot häntä Tveriin otpravittiin. Siellä pantiin huimien siihen talo. Siellä ruota. Vot 3 itse lyötiin. Juuri ei tapettu. Naverno kipeytyi. Vot. Jo 6 vuotta, ei, jo 8 vuotta tuli, kun jo venyi. Jäi tyttö ja poika. No poika se joutui, pojalla on bunukka, pravnukka, jo bunukalla bunukka on. Joka kesämilma kävelee tämän provedaimaan. Tai tyttö on vielä nutska.
Se vielä ei ole miehellä. Mutta siellä eletään. Yhdellä pojalla oli 5. Yksi upposi tässä omalla rannalla 9,5 vuotta oli. Mie juuren huimennut mie en voinut pernostaa sitä. No niillä poikaa hänellä nyt on. Hänellä on Posselkalla. Toisella pojalla on 3 tuossa lasta. 2 poikaa ja tyttö. 2 punukkoja. No vot. 10 punukkoa ja vnutska. 2 vnutskua. Olen vaat. Vot niin elämä. Kävelemme tuo Posselkaalta, hyömiummat tiiusetaan. Vanhuus tuli nyt. Niin äijä ruotua en voi. Kaikki. Ruovot. Koneessa ruomia tuurille. Minulle mies kaikki sanoi, että Anni mie en voi ruotua. Hän oli, kun kipeytyvät, kun kanssa me yhteen menimme. Hakattiin metsua silloin, se rutsnuju. Ei se piloi ollut. No, niin siellä hän vidi Zabolel keltatauvilla. Da, i hänellä on Oslos neljän peitseni. 30 vuotta sen peitsenin kerran hän boleitsi. Ja vielä viinua juotiin. Voti kuoli. 56 vuotta oli kun kuoli. Hän on minulta 2 vuotta vanhempi. Vot niin siitä elämä. Ainut vain juoksentellaan. Hän kaikki sanoi, että mie kun en voi, niin mie naturallotaan niin kai mie nyt. En voi no seuraavana mene. Kestääkö me vuotaan? Ei ole kestä. Luulta ei kovien voi mie, vaan vain pyriu. Niin on. Pitää vielä elämä. No loppu nyt ei näin, en tiedä mitä sanoa. Mitäkö vielä sanoa? Sutsiat ollaan hyvät, kaikki olemme ruusma, emme ole iässä riiellyt. Ja tässä minulla kun oli sutsiatka vuotta 4 verran hän jo kuoli. No toisen vuotta voi näin oli. Tämän luo minä kävelen, hän minun luo tai minun luo. Mutta minä kävelen Vellen luo yleen, kun en päivänä toisen päivänä, että tos on kipiä. Toisen jeli kävely. Vanhuus tuli, sokenima. En mä itseänä saleinuun, kaikki antama voimanasi. Koissa tai niin vain elämä. Vielä ukko tai akka hänen tuottota maailma vielä hyöselettiin tuossa takaisin. Sitä sen jälkeen luodimme tuon takaisin heillä varoin. Vot. Ne kuoletiin, oman äitin kuoletiin. Kaikki on minun käsin ympäri menty. Siinä tyttönä luo pohronoilla käymme tuossa. Sertsa on lujana verran. Sertsa vielä ruota on hyvä, että luja on. Davleni on suuri. Monia hitsi on yleen, monia hitsi on 114 huomeneksilla. Kaffia tuossa otan ja juon. Ja citramuunua ota. Tai tuossa päivän elä. Niin vain mennään päivät. No, joo. Ruotua pitää, minkä se luodi. Niin vain on. Aikana on. Minkä se luodi. Niin pitää vielä, niin pitää. Minkä kaikki. Pitää vielä pojalla bunukalla. Jo sai 1 tyttären. Nyt on nainen toiseen tuossa paksu. Ja tähän aikaan, ja on yhden vaikea heitä elättynyt. No. Kun ei ole ruotua, se ei ole. Ruottaisi olisi työ, niin ei ole työtä. Ai nyt sanotaan vielä 3 vuotta vai tällä hakkuamaan ruvetaan, ei tule vopse työtä. Niin kuneka mennään. Elämä. Kuin ne muita elämä. Kun olisi työtä, että täällä oli se yhtä moljousua on kuin noin näin. Ei se ruveta nälässä istumaan. Hoskunnalta lähtee etsimään. Ja kylässä ei ole. Kylässä ei ole ketään. Yhdet vanhat. Kaikki ollaan nuoret. Mänty Posselkalle eletään. Siellä se ruottii tai siellä eletään.
Ja kylässä vain me olemme, kalekat. mitä ruomaa, mitä emme ruomaa. Joka talossa, ei tässä ollut nuorisoikeita. Niin, ruotoa kun olisi kai rahvasta oli, kun ruotoa ei ole. Kaikkea sitä ruotoa, jotta vain ruotoa oli. Ruotoa ei ole. Еще я. Группа крови на рукаве, мой порядковый номер на рукаве. Пожелаем до удачи в бою. Приоткрыто одеяло насквозь. Группа крови на рукаве, мой порядковый номер на рукаве. Пожелаем до удачи в бою. Группа солдат!